tästä elämästä. Erityisenä fokuksena naiset ja tytöt. Vieraanamme on Sonta, Helena Ranta, monille meistä tuttu, tunnustettu, monilla palkinnoilla palkittu oikeushammaslääkäri ja professori emeriitta. Helena Ranta on toiminut useiden kansainvälisten oikeuslääketieteellisten tutkijaryhmien johtajana ja jäsenenä. Hän on ollut näissä tehtävissä muun muassa Bosnia-Herzegovinassa, Irakissa, Kamerunissa, Kosovossa, Perussa ja Tšetšeniassa. Hän on myös Kaakkois-Aasiassa osallistui tsunami-onnettomuuden selvitystyöhön vuonna 2005. Lisäksi hän on ollut mukana Etelä-Afrikkaan kohdistuneissa oikeuslääke- ja oikeushammaslääketieteellisissä koulutusprojekteissa muun muassa Perussa ja Kolumbiassa. Helena Ranta on tunnistanut myös Estonian onnettomuuden uhreja, tutkinut EU:n toimeksiannosta Kosovon tapahtumia ja ollut todistajana Haagissa vuonna 2003 Slobovan Milosevicin oikeudenkäynnissä. Suomessa hän on ollut mukana Lappeenrannan Huhtiniemen joukkohautojen tutkimuksissa. Varsin hengästyttävä ansioluettelo. Toinen vieraamme on Kaius Niemi. Hän on toiminut Helsingin Sanomien vastaavana päätoimittajana vuodesta 2013. Kaius Niemelläkin on jo pitkä ura takanaan. Vuonna 2002 kustannusyhtiö Bonnier valitsi hänet vuoden journalistiksi ansiokkaasta Afganistan uutisoinnista. Hänen kirjoittamansa elämäkerta Helena Rannasta julkaistiin vuonna 2008. Hyvä elämä on käsitteenä monipuolinen ja erityisesti filosofia vuosisatojen ajan kiinnostanut, kenties vähän mystinenkin etiikan kysymys. Mitä on hyvä elämä? Meillä kaikilla on varmasti siitä oma näkemyksensä ja mistä hyvä elämä koostuu. Kuultavaksi jää, mitä erilaisia kulmia tähän hyvän elämän aiheeseen tuleva keskustelu tuokaan esiin, kun keskiössä on naiset ja tytöt. Helena Ranta ja Kaius Niemi, nojatuolit odottavat teitä. Olkaa hyvä. No niin, arvoisa yleisö, ensinnäkin lämpimästi onnittelut Zonta Internationalille 100-vuotisjuhlavuoden kunniaksi. Meillä on Helenan kanssa molemmilla vähän ääni maassa, että saattaa olla, että me käytetään muutama hetki myöskin näiden mynttuneiden syömiseen tässä, mutta toivottavasti tämä kuitenkin ääni kulkee sen verran. Nimittäin asiahan on tärkeä ja täytyy sanoa, että itselläni on ollut suuri ilo. Silloin 11 vuotta sitten, 12 vuotta sitten, kun tehtiin yhdessä Helenan elämäkertaa, kuulla aika niin kuin syvällisesti niitä taustoja, mikä on oikeastaan vienyt sinut tuonne ympäri maailmaa erilaisille areenoille ja ymmärtää, että mistä kaikista valinnoista on ollut kysymys ja nähdä sitä taustaa. Sen takia on kiva myöskin olla täällä. Lämmin kiitos kutsusta. Kiva, Helena, että olet paikalla. Haluatko sanoa jotain? Todellakin haluan sanoa jotakin. Me emme tehneet yhdessä mitään kirjaa. Sinä vain kuuntelit, kun minä puhuin. Kirja, jonka kirjoitit. Se on sinun kirjasi. Ja voidaksesi kirjoittaa sen, niin sä tiedät minusta paljon enemmän kuin mitä siinä kirjassa on. Mutta suuria luurankoja ei ole kaapissa, täytyy kyllä se sanoa. Siitä on tosiaan 11 vuotta, 2008 tuli ulos kirja, ja voi sanoa, että sä oot ehtinyt tehdä senkin jälkeen niin paljon asioita, että melkeinpä toinen osa olisi varmaan jo tarpeen mutta mielenkiintoisia vaiheita oli. Oli myöskin kiinnostavaa nähdä, kuinka tietyllä tavalla sattuma ja toisaalta tämmöinen niin kuin drive ja sitten niin kuin, erilaiset ammatilliset osa-alueet yhdistyy niin kuin hyvin nopealla tahdilla itse asiassa siinä, mikä alkoi oikeastaan Estoniasta. Oli myrskyinen päivä. Myrskyinen päivä tai ja synkkä yö itse asiassa ensin. Kun mainitsit tästä, että paljon on tapahtunut sitten sen jälkeen, kun tämän kirjan kirjoit, niin itse asiassa on tapahtunut hyvin paljon, mutta sama, mikä päti silloin, kun tätä kirjaa suunniteltiin, ei minun toimestani, pätee edelleenkin. Minä en omia muistelmiani kirjoita, koska on asioita, joita minä en pysty panemaan paperille. Ja katson myöskin, että minä en saa ehkä
niin kuin rasittaa tai ahdistaa kanssaihmisiä niin kertomalla ihan kaikkea. Ne on jotain asioita, jotka on pidettävä itsellään, niin ne on työskenneltävä myöskin oman itsensä kanssa. Jossain kulkee se raja. Missä se raja oikeastaan sitten kulkee? Se raja kulkee siinä, tai sanotaan näin, että mä olen nähnyt riittävän paljon ja liian paljon pahuutta. Ja hämmästynyt kerta toisensa jälkeen siitä, miten ihminen on pahuudessaan kekseliäs. Aina kun mä kuvittelen, että olen kohdannut tai nähnyt kaiken sen pahan, mitä ihminen voi toiselle ihmiselle tehdä, yhtäkkiä kulman takana onkin jälleen joku uusi pahuuden muoto. Ja tavallaan sen kanssa on elettävä. Ja mä muistan sanoneen joskus, että mä en tiedä, pystyisikö itse toimimaan sillä tavoin. Olisiko sellaisia olosuhteita, joissa minä voisin olla paha. Paha sillä tavalla, että mä vahingoittaisin kanssa ihmistä. Astuisin sen point of no returnin yli. Valitsisin tien pahuuteen. Tien, jolta ei ole sitten enää paluuta. No, mihin päädyit? Minun täytyy sanoa, että se jäi ratkaisemattomaksi. Jos minun läheisiäni uhattaisiin, niin luultavasti mä pystyisin myöskin pahuuteen itse. Ja mä en niinkään ajattele itseäni, koska kun olen perheetön ja minulla on lapsia, niin minun ei ole tarvinnut sitä omaa turvallisuuttani tai sitä omaa elämääni niin paljon miettiä. Mutta minun täytyy miettiä läheisteni elämää. Sisaruksiani, heidän perheitään, ystäviäni ja työtovereitani. Tässä on vuosipäiviä vietetty aika urakalla. Nythän tietenkin talvisodasta on kulunut vuosia, tasavuosia. Tässä on 1918 tapahtumista 100 vuotta täynnä. On aika iso keskustelu, tietyn tyyppinen tämmöinen reconciliation suomalaisessa niin kuin mielessä eri lailla katsottu niin kuin sisällissodan tapahtumia esimerkiksi kuin mitä ehkä aikaisemmin, jolloin nämä jakolinjat on ollut vielä selviä. Hirveän monella suomalaisella on itse asiassa tuntuu olevan vähän niin kuin kokemuksia kummaltakin puolelta. Ja se on ollut hyvin mielenkiintoista, koska käytännössähän tämä pahuuden tekeminen on varmaan alituisesti läsnä juuri sellaisessa tilanteessa, jossa tilanteet muuttuu voimallisesti siitä, mitä ne niin kuin näin noin niin kuin normiarjessa on. Minkälaisia ajatuksia tämä 18 on herättänyt noin historiapoliittisesti tai ehkä omassa elämässäsi? Mä olen tähän vuoteen 1918 itse asiassa paremmin tutustunut vasta 2-3 vuotta sitten. Mä toimin tällä hetkellä Hennalan, niin sanotun Hennalan 1918 tällaisen työryhmän puheenjohtajana, jossa on mukana Lahden kaupunki, kansallisarkisto, työväenarkisto, yksittäisiä tutkijoita ja yliopistoja. Ja nimenomaan kysymys on siitä, mitä Hennalan varuskunta-alueelle tullaan tekemään, koska Hennalassa on ilmeisesti varsin paljon yksittäisiä tai pieniä joukkohautoja. Ja kun nyt aluetta kaavoitetaan, niin silloin vakostakin varmasti tullaan törmäämään erilaisiin löytöihin. Ne ajatukset, jotka 1918 minussa ovat herättäneet, on nimenomaan se, että miten vähän minä tiesin koulua käydessäni oman maani lyhyen itsenäisyyshistorian yhdestä traagisimmasta vaiheesta. Siitä ei kovin paljon puhuttu, siitä ei kovin paljon opetettu. Vasta 1990-luvulla tai 80-luvun loppupuolella 90-luvulla me aloimme tavallaan niin kuin saada tietoa. Ja nyt tietysti tämän, kun ensin on juhlittu itsenäisyyttä, 1917 itsenäisyyttä, niin sitten tämä muistovuosi toi tavallaan sitten hyvin paljon aiheita keskusteluun. Ja Tammisaaren vankileiristä Sture Lindholmin kirjoittama kirja varmasti oli myöskin yksi tällainen herättäjä nyt ihan lähiaikoina. Ja sitten nyt on paljon ilmestynyt kirjoja, jotka käsittelevät kapinaa, mitä nimeä siitä nyt sitten halutaankaan käyttää. Mutta se, mikä tässä on kiinnostavaa minusta, on se, että asioista ei puhuttu, että asioista vaiettiin. Ja
tavallaan se puhumattomuus siirtyi sitten seuraaville sukupolville, ja nyt me puhumme ilmiöstä, jolle Martti Siirala antoi nimen taakkasiirtymä. Ja tämä taakkasiirtymä, se siirtyy sukupolvelta toiselle, ja tavallaan, jos me ajattelemme anteeksiantoa, niin silloin tietysti kysymys on siitä, että kenelle, kuka voi pyytää tai kenen tulisi pyytää anteeksi, ja kuka voi tai kenen pitäisi antaa anteeksi. Tämä on hyvin monimutkainen kysymys, ja niin kuin sanoit, niin varmasti suomalaisissa perheissä, suomalaisissa suvuissa on molempien osapuolten edustajia, ja tämä tekee sen tilanteen tietysti vielä ehkä monimutkaisemmaksi. Vuoden 1918 syntyneet haavat, ne ovat parantuneet. Arvet ovat olemassa, ne ovat kansakunnan eri osien kollektiivisessa muistissa, ja ne ovat yksittäisten perheiden muistissa. Ja tavallaan nyt olisi syytä tunnustaa toisaalta tosiasiat, eli se, että molemmin puolin syyllistyttiin erilaisiin rikkomuksiin. Meidän on ehkä turha tänä päivänä kuitenkaan tässä keskustelussa käyttää niitä termejä, joita me tänä päivänä käytämme puhuttaessa esimerkiksi rikoksista ihmisyyttä vastaan. Ei niistä 1918 kansainvälinen humanitaarinen oikeus ollut ollenkaan niin pitkälle kehittynyt. Miten arvelet, millä tavalla suomalainen todellisuus sieltä 1918 näköalalta ikään kuin peilautuu niihin kokemuksiin kansainvälisillä areenoilla, missä olet ollut todistamassa erilaisia veritöitä? Ainakin varmaan se, että Suomessa tapettiin myöskin paljon naisia ja tapettiin myöskin jonkun verran lapsia. 18 oli eurooppalaisessa mittakaavassa aivan äärimmäisen väkivaltainen suhteutettuna väkilukuun, aivan poikkeuksellisen väkivaltainen yhtäkkinen jakso. Se on yllättävän suuri tämä luku, mutta nyt täytyy muistaa, että jokainen konflikti on erilainen, ja jokaisessa konfliktissa on omia erikoispiirteitään. Meidän on syytä vain tavallaan niin kuin ymmärtää ne tekijät, jotka eivät ne silloin 1918 syntyneet. Ne olivat tavallaan ilmiöitä, tapahtumia, jotka olivat vuosikymmenien mittaan sitten tavallaan kertyneet ja kehittyneet. Ja sitten varmastikin on tehty tilanteessa, jossa on ollut vaihtoehtoja jonkun verran, niin on tehty tietysti valintoja ja sen jälkeen toimittu niiden valintojen mukaan. Ja voidaan kai sanoa, että se on tämä vuosi 1918, se on kaikkien suomalaisten kannalta hyvin traaginen tapahtumaketju. Kerro vähän niistä näkymistä niin kuin maailmalla, jos ajattelet, mikä on jäänyt itsellesi mieleen sellaisena asiana, jota välillä niin kuin pidät siellä sydämessä mukana ja tavallaan, josta syntyy ikään kuin jälkikäteen sellaisia niin kuin myöskin lämpimiä muistijälkiä paikoista, tapahtumista, varmaan Bosniasta se on osittain sellaisia, ehkä muualtakin. Meillä varmasti molemmilla on Bosniasta, koska olemme olleet siellä samanaikaisesti. On totta kai ihmisiä, naisia, lapsia, joiden kasvot ovat jääneet mieleen. Niin mä muistan esimerkiksi vierailuni pakolaisleireillä, jossa tapasin äitejä, jotka olivat menettäneet puolisonsa, poikansa, heidän tyttäriään. Ihmisiä, jotka olivat menettäneet kaiken muun paitsi suurin piirtein omaa henkeään. Ja tällaiset kohtaamiset, niin ne jäävät ehdottomasti mieleen juuri sen vuoksi, että nämä naiset ja tytöt toivoivat, että me löytäisimme heidän kadonneet rakkaansa. Ja jos mahdollista vielä elossa joltain salaiselta vankileiriltä. No se, minkä mä siellä opin hyvin nopeasti, oli, että mitään turhaa toivoa ei näissä naisissa ja lapsissa, tytöissä saa herättää. Ei saa mennä lupaamaan mitään sellaista, mistä ei voi olla varma, että toteutuuko se vai ei. Ja sitten ehkä tekee jossain määrin tämän työn vähän lohduttomaksi. Mutta toisaalta sitten muistan ikuisesti sen sairaanhoitajan äidin, joka tuli mun luokseni toimistoon. Ja hän tulkin välityksellä sanoi, että hän uskoi, että me olemme löytäneet hänen miehensä ruumiin. Ja hän kaivoi sieltä laukustaan muovitetun valokuvan, jonka sinäkin olet muuten nähnyt. Ja
Ja mä katsoin sitä kuvaa. Kuva oli mulle hyvin tuttu, koska olemme löytäneet saman kuvan yhden vainajan taskusta. Ja siinä vaiheessa mä mietin, mitä ihmettä mä sanon hänelle. Mitä mä voin niin kuin, en voi lohduttaa häntä, mutta yhteistä kieltä ei ole. Hän oli nopeampi. Hän sanoi tulkin välityksellä, kiitos. Hän oli saanut tietää, mitä hänen miehelleen oli tapahtunut. Hän sai haudata miehensä ja hän ja heidän yhteiset lapsensa, heillä oli hauta, jonne he saattoivat mennä osoittamaan kunnioitustaan ja rakkauttaan. Ja tämä oli ehkä semmoinen lämmittävä piirre. Tämä oli heille äärettömän tärkeä asia ja se oli myöskin heille tavallaan alku uuteen elämään. He saattoivat sulkea oven takanaan ja katsoa eteenpäin ja lähteä rakentamaan omaa yhteisöönsä. Ja parin viikon kuluttua tästä meidän tapaamisesta hän kutsui koko meidän pienen tutkijaryhmän luokseen. Koko kylä oli valmistautunut tähän juhlaan ja me söimme siellä ja aina kun pöytä oli tyhjä tai lautanen oli tyhjä, niin aina siihen tuli lisää ja lisää ja lisää. Onneksi minulla oli näitä rauhanturvaajia mukana, niin he söivät kyllä kunnolla. Itse en kyllä pystynyt niin paljon syömään enkä myöskään juomaan. Mutta tavallaan se kiitollisuus, joka tässä äidissä ja hänen lapsissaan oli, mitä he osoittivat. He osoitti sen, että pienikin asia voi olla ja pienellä tämmöisellä panoksella voidaan parantaa ihmisten elämää ja nimenomaan saada heidät katsomaan tulevaisuuteen. Se on varmaan niin, että hyvä elämä ikään kuin pitää sisällään erilaisia ikään kuin jaksoja ja niitä jaksoja sitten signaloidaan erilaisilla seremonioilla. On ikäviä seremonioita, mitä merikuvastossa, mutta jos ajatellaan, on konfirmaatioita ja ylioppilasjuhlia, häitä, sen sellaisia. On myös hautajaisia. Ja tietyllä tavalla, koetko, että olet ikään kuin ollut mahdollistamassa just tämän eteenpäin ihmisten eteenpäin liikkeelle lähtemisen sitten sen jälkeen, kun saadaan ikään kuin niputettua nämä ikävät asiat ja sitten päästään niin kuin toipumaan siitä, kai hyvässä elämässäkin on kysymys, mihin kuolema myöskin liittyy. Meitä ja siis meidän tutkimusryhmää mehän on jossain määrin syytetty siitä, että me tutkimme tuolla ulkomailla ja nythän me olemme sitten myöskin olleet Suomessa tutkimassa. Mutta mä muistan yhden hyvin hyvän lauseen, jonka sinä kirjoitit itse. Ja se oli se, että tutkimalla kuolleita me autamme eläviä. Ja tämä tavallaan konkretisoituu näissä kokemuksissa, joita minulla itselläni on. Hyvä elämä täällä Suomessa on jotakin ihan muuta kuin hyvä elämä tuolla jossain merin kuvaamissa paikoissa. Ja silti se on kuitenkin heille myöskin hyvää elämää tai parempaa elämää. Ja me olemme kuitenkin valovuosien päässä tavallaan siinä toisistamme niin kuin elintasossa ja siinä turvassa, joka meillä on. Hyvä elämä täällä Suomessa minulle merkitsee nimenomaan sitä, että mä voin mennä metsään kävelemään. Mun ei tarvitse pelätä tarkkaampujia, mun ei tarvitse pelätä maamiinoja. Mä voin kuunnella linnunlaulua. Ja tiedän, että jos sairastun, niin saan varmasti maailman parasta terveydenhuoltoa ja niin edelleen. Et maininnut sienestämistä. Varmaan aika monet täällä olivat tietävät, että olen intohimoinen sienestäjä. Ja jos joku väittää, että tämä vuosi oli huono sienivuosi, niin väärässä olette. Minä olen jopa löytänyt matsutakeja ja kaikkea muita. Siinä kuulitte. Osa teistä saattaa muistaakin, mutta toimittajana tietenkin katsoo sitä vielä erityisen tarkasti. On olemassa lyhyt aikajakso vuoden 1998-1999 niin kuin välillä, alkuvuodesta 1999, jolloin pienessä kosovolaisessa Ratsakin kylässä ammutaan ja surmataan joukko ihmisiä, joiden sanottiin olevan siviilejä. Toinen osapuoli, joka lopulta oli ilmeistä, että oli nämä surmatyöt tehnyt, väittivät heitä siviileiksi, pukeutuneiksi, sisseiksi. Ja hyvin pian sitten tämän verityön jälkeen niin suomalainen nainen laitetaan maailman televisiokameroiden eteen samaan aikaan, kun sotilasliitto NATO valmistautuu
mahdollisesti hyökkäämään Jugoslaviaan. Ja semmoinen hetki siinä tiedotustilaisuudessa Pristinassa, Kosovon pääkaupungissa, jossa ikään kuin joudut tämmöiseen vaankieliasemaan. Eli se, mitä Helena Ranta sanoo, on tietyllä tavalla kytköksissä suurempiin maailmanhistoriallisiin tapahtumiin. Minkälainen muistijälki sellaisesta tilanteesta jää ihmiselle? Siitä jää yllättävän tarkka muistikuva, johtuen osittain siitä, että minulla oli kaksi diplomaattia, toinen Saksasta ja toinen Suomesta avustajina, jotka eivät kumpikaan sanoneet sanaakaan siinä tilaisuudessa. Ja minä tiedän syyllistyneeni joidenkin juristien mielestä vähän vääränlaiseen tulkintaan tai varomattomaan tulkintaan, koska siinä vaiheessa, kun hysteeriset toimittajat siellä sanoivat, että sanokaa nyt, oliko tämä joukkomurha vai eikö tämä ollut joukkomurha ja niin edelleen. Mä käytin sanontaa rikos ihmisyyttä vastaan, crimes against humanity. Ja se on toki juridinen termi, mutta se on myöskin moraalinen termi. Ja minun mielestäni se, mitä me todistimme silloin 99 alkuvuodesta, niin se oli oikeastaan, se Gratsikin tapahtumat oli vain se viimeinen piste sitten, tai viimeinen helmi siihen mustaan helminauhaan. Väkivaltahan oli alkanut jo paljon aikaisemmin. Ja se, että syy Naton pommituksista vieritettiin yhdessä vaiheessa suomalaisten päälle, ja erityisesti minun päälle, sanoit, että minä olen syypää Naton pommituksiin, niin se oli kyllä täydellinen virhetulkinta. Koska Naton pommituksista oli annettu aktivointikäsky jo syksyllä 1998, ja silloin oli jo merkitty ne kohteet suomalaisilla tunnistimilla, jotka mahdollisesti voitiin muuttaa sotilaskohteeksi. Näistä asioista kaikkia ei ole tietenkään julkisuudessa kerrottu eikä käsitelty, en muista, onko siinä kirjassakaan ihan kaikkea kerrottu tästä, mutta nyt piakkoin ensi vuoden alkupuolella ilmestyy väitöskirja, jossa käydään myöskin koko tämä Ratsakin tapahtumaketju ja siihen liittyvät jälkiseuraamukset hyvin tarkkaan läpi. Ja tätä kirjaa kirjoittaa siis juristi, ei suinkaan hammaslääkäri. Eikä toimittaja. Tämä on mielenkiintoinen tilanne sen takia, että se nopea tulkinta, se ei ollut vielä niin kuin sosiaalisen median aikaa, mutta jos se olisi ollut, niin varmaan se olisi ollut hyvin, hyvin mielenkiintoista katsoa sitä keskustelua silloin siellä, tai josko se ollut ylipäätään mahdollistakaan. Mutta ehkä ajatuksena vaan siis se, että myöhemmät tutkimukset Ratsakissahan osoittivat sitten aika selkeällä tavalla sen, että keistä oli kysymys siellä ojan pohjalla. Siitä ei tietenkään ollut. Meillä oli itsellämme hyvin selkeä kuva siitä, mitä siellä oli tapahtunut, mutta meidän tehtävämme ei ole koskaan sanoa, kuka on syyllinen, kuka sen teki. Meidän on yksi minusta niin kuin tärkeä periaate on se, että syyllisyyden ratkaisee riippumaton tuomioistuin. Ja toisaalta riippumattomalla tuomioistuimella on aina käytettävissään hyvin paljon enemmän tietoa, materiaalia, haastatteluja, kuulusteluja kuin yksittäisellä tutkijaryhmällä. Se meidän tekemämme työ on vain osa siitä todistusaineistosta, jota tuomioistuin käy sitten läpi. Se, mikä täytyy sanoa suomalaisten asiantuntijoiden ja koko suomalaisen järjestelmän kunniaksi, on se, että kaikki se materiaali, joka suomalaisten toimesta on eri tuomioistuimelle luovutettu, se on kaikki myöskin hyväksytty tuomioistuimissa. Tämähän on käytäntö, jota meillä välttämättä ei ole, vaan meillä käsitellään sitä kaikki todistusaineisto. Mutta Jugoslavian tribunaali esimerkiksi katsoo, että hyväksyykö se jonkun todistusaineiston yleensä edes mukaan oikeudenkäyntiin. Ja jopa serbialainen oikeusistuin on hyväksynyt suomalaisten tekemiä tutkimuksia omaan oikeuskäsittelyynsä. Erittäin tärkeä asia kansainvälisesti oli luonnollisesti se, että mikä mainittiinkin, että vuonna 2003 istuit Haagin sotarikostuomioistuimessa todistamassa Milosevicin oikeudenkäynnissä. Olin itse uutisoimassa sitä alkuvaihetta ennen kuin olit siellä salissa, mutta niitä ensimmäisiä oikeudenkäynnin päiviä oli hyvin mielenkiintoista katsoa, kuinka panssarilasin takana Serbian presidentti, entinen presidentti ja sitä ennen vielä Jugoslavian liittovaltionkin presidentti,
presidenttinä toiminut Milosevic istui siinä ja miten hänen jalkansa saattoi vispata esimerkiksi pöydän alle ja näin poispäin, oliko hän hermostunut ja niin edelleen. Henkilö oli suorastaan myyttisissä mitoissa, koska hän oli liinottautunut Dedinien kaupungin osaan silloin Belgradissa ja hyvin harvat hänet tunsivat. Ja tietenkin sitten Ahtisaaren johdolla oli neuvoteltu troikka, eli Yhdysvallat, Venäjä ja Suomi olivat neuvotelleet sitten tämän rauhansopimuksen aikaiseksi, saaneet sitten siinä keväällä 99. No sitten sä oot siellä tuomioistuimessa, suomalainen ammattilainen kertoo näkemyksensä. Miltä se tuntui? Siinä tehtiin jälleen historiaa. No siis on vaikea sanoa, miltä se tuntui, koska kysymyksessähän oli todistaminen, että on valaehtoinen todistaminen. Kyllä se nyt joltain on tuntunut. Kysymyksessä oli hyvin pitkälle näytelmä. Näytelmä, jossa käytettiin englantia, ainoastaan englantia, minä käytin vain englantia. Ja koska olin tuomioistuin todistaja, niin istuvan päätuomarin tehtävä oli suojella minua. Eli kun minulle esitettiin kysymys ristikuulustelussa, niin ensin päätuomari saattoi puuttua siihen ja sanoa, että tältä todistajalta te ette voi kysyä tämän tyyppistä kysymystä. Hän pelasi selvästi aikaa. Ja sitten lopputulos oli se, että Milosevic rupesi haukkumaan päätuomaria ja sanoi, että no ei minun tarvitse kuulustella tätä todistajaa lainkaan, että minä kuulustelen teitä, herra tuomari. Eli se päättyi tavallaan fiaskoon koko homma. Mä olen itse kriisialueella työskennellään toimittajana, niin sanon useasti toimituksessa, että itse asiassa mikä tahansa päivä voi osoittautua huomattavasti niin kuin kovemmaksi ja karmeammaksi ihan täällä koti-Suomessa täysin odottamatta kuin esimerkiksi sitten mennä niin kuin tuonne kriisialueelle ja sota-alueelle, jossa oikeastaan dramaattisimmillaankin voi olla niin, että joutuu vaan esimerkiksi odottamaan tsekkauspisteillä tai ei pääse paikasta toiseen ja niin edelleen, vähän tilanteesta riippuen. Annan esimerkin, että voi tulla esimerkiksi Lahdentiellä ketjukolari, jossa kuolee paljon ihmisiä ja jälki on todella paha ja sinne lähetetään toimittaja aika niin kuin odottamatta ja silloin voi olla, että tämmöinen kokemus voi jäädä ihan avainkokemukseksi käytännössä työuran aikana vaikeaksi sellaiseksi. Tietenkin nämä koulusurmat ja muut, joita on tapahtunut ja valitettavasti vielä edelleenkin näyttää olevan tapahtumassa, niin ovat kanssa sellaisia niin kuin vaikeita paikkoja. Eli aina ei kysymys sodasta, välillä voi tulla vastaan esimerkiksi tsunami. Ja sun kanssa paljon sitä tsunamia niin kuin läpikäyneenä, niin se on varmasti ollut hyvin erilainen ja tietyllä tavalla vaikea ja varmasti myöskin auttanut arvostamaan hyvää elämää niiden kokemusten kautta. Tsunamitutkimukset olivat fyysisesti hyvin raskaita. Tammikuussa 2005 niin me joudumme pitämään tuntikirjaa, koska oli kyseessä poliisioperaatio ja muistaakseni minulla oli 187 tuntia ylitöitä. Ja se ei tarkoita sitä, että olisin millään tavalla ollut korvaamaton, vaan se, että työtä oli paljon ja toisaalta meitä oli liian vähän. Tsunamissa itse asiassa, kun ei tarvinnut miettiä, että kuka tämän teki, koska pakostahan sen sitä ajattelee aina, että kuka voi tehdä jotakin tällaista. Luonnonkatastrofissa tätä elementtiä ei ole. Ja sen takia se työ ehkä on jollain tavalla helpompaa. Mutta mä olin siellä ne kaksi ensimmäistä kaoottista kuukautta, jolloin tämä koko tutkimussysteemi siellä pystytettiin ja palasin sitten Suomeen, enkä enää mennyt sinne uudelleen. Luonnonkatastrofi on, anteeksi, jos käytän sellaista sanaa, se on helpompi. Se on hirveän paljon helpompi. Ja tietysti siellä myöskin, kun kaikki turistit olivat päänneet Thaimaasta, niin tapasin naisia, jotka olivat, joiden perheenjäseniä oli hävinnyt. Ja myöskin muistan hyvin yhden hotellin tarjoilijan. Ja kun mä sitten kysyin häneltä, hän oli ihan ilmeetön, niin hän kertoi, että hänen tyttöystävänsä on kuollut tsunamissa. Ja tämä vaan kuvastaa näitä kulttuurieroja, mitä on olemassa. Että me varmasti suomalaiset ehkä näyttäisimme herkemmin tämän oman niin kuin murheemme ulos tai surumme ulos. Mutta itämaisen kulttuurin tai niin kuin Thaimaassa sitä ei samalla tavalla ei näytetä. Ihmiset ovat ehkä
tavallaan ilmeettömiä, tai sitten he hymyilevät, vaikka sen hymyn takana olisi suru. Olet sanonut, että näiden tämän tyyppisten työtehtävien jälkeen niin istut kotona ja itket. Tämä tulee jatkuvasti minua vastaan. Mä muistan olleeni Tim Sebastianin haastattelussa BBC:n Hard Talkissa. Ja hän oli jotenkin hyvin silkkihansikkain käsitteli minua. Ja sitten mä kerroin, että kyllä minä itken. Hän oli aivan niin kuin häkeltynyt, ja sitten mä vaan totesin siihen, että minusta on äärettömän tärkeää, että pystyy säilyttämään tunteensa. Koska siellä kentällä työn parissa en mä siellä voi itkeä. En mä siellä voi heittäytyä hysteeriksi, tarvita liikuttelemaan jollekin vastapuolen edustajalle. Kaikki tunteet on pidettävä sisällään. Ja sitten kun pääsee kotiin ja on rauhassa, niin silloin on hyvä itkeä. Ja kotona on hyvä itkeä. Ja varmaan on tarpeenkin tämän tyyppisten kokemusten jälkeen. Miten tämä on aina näin synkkää, kun me puhutaan Helenan kanssa näistä asioista? Meidän piti puhua tytöistä ja naisista. Niin. Mikä tekee sinut iloiseksi? Ehkä mennään tähän näin. Mikä tekee sinut lähtökohtaisesti ikään kuin tämmöinen niin kuin trendisana voimaannuttaa? Mikä saa sinut energisoitua? Hyvä kirja, hyvä musiikki, kansalaisjärjestötoiminta. Myöskin itse asiassa kokoukset on hyvin hauskoja joskus. Sekin vielä. Sekin vielä. Mutta siis minusta niin se hyvä elämä minulle tarkoittaa sitä, että toisaalta että vallitsee rauha. Ja me olemme saaneet nyt pitkään Suomessa nauttia rauhasta, ja mä niin kuin tavallaan toivon kokemusteni perusteella ja niiden kokemusten perusteella, joita mä olen saanut tuolla konfliktialueilla, niin mä olen oppinut ymmärtämään, miten äärettömän tärkeätä naisille ja tytöille on rauha. Se, että tietenkin kun aseet vaikenevat, niin on tilanteita, joissa sitten väkivalta, tämä aseellinen väkivalta korvautuu jollain toisen tyyppisellä väkivallalla, joka on sitten piilotetumpaa. Mutta nimenomaan se, että oppii ymmärtämään, miten äärettömän tärkeää on se, että vallitsee rauha, että tekee työtä rauhan hyväksi. Ja sitten täytyy myöskin muistaa se, että siis rauhaa ei voi pakottaa minnekään. Me emme voi viedä, sinä ja minä emme voi lähteä jonnekin konfliktialueelle ja viedä sinne paketteja, jossa on punainen rusetti, ja sanoa, että tässä on teille rauha. Rauha on synnytettävä siellä, missä kosto ja väkivalta ovat syntyneet, ja missä niiden on annettu kasvaa ja voimistua vuosikymmenien ja vuosisatojenkin aikana. Sen tahdon on noustava sieltä, niistä ihmisistä, sen rauhan tahdon. Ja mä muistan hyvin presidentti Ahtisaaren sanat, kun me palasimme yhteiseltä missiolta, niin hän sanoi, että ei rauhaan voi pakottaa ja ei rauhan neuvotteluihin voi pakottaa, elleivät osapuolet halua neuvotella. Se on ihan turha lähteä rauhaa välittämään. Usein konfliktialueella tulee mieleen oikeastaan melkeinpä vääjäämättä se, että jos naisilla olisi enemmän tilaa ja mahdollisuuksia, niin monet ongelmat olisi ikään kuin tiessään. Anna jotain semmoisia esimerkkejä niin kuin eri puolilta, ehkä Suomesta tai maailmalta, että missä nimenomaan naisten niin kuin merkittävämpi rooli on tuottanut tuloksia tai voisi tuottaa tuloksia. Naiset ovat tietysti konfliktien ja sotien aikana nimenomaan niitä, jotka pitävät huolta siitä arjesta, kasvattavat lapsia, viljelevät maata, pitävät huolta vanhuksista. Me emme välttämättä heitä sitten näiden konfliktien jälkeen näe neuvottelupöydissä, mutta kyllä naisten rooli on selvästi nousemassa myöskin neuvottelijoina, ja meillähän on olemassa tällainen pohjoismainen neuvottelija, rauhanneuvottelija, naisverkosto, ja kyllä pieniä esimerkkejä tulee eri puolilta, ja sitten tietysti yksi on nämä esimerkiksi Etelä-Amerikassa sotilasdiktatuurien jälkeiset nämä naiset ja äidit, jotka ovat istuneet siellä torilla vuosikaupalla osoittamassa mieltään ja tavallaan niin kuin vaatimassa oikeutta. Kyllä naiset pystyvät hyvin paljon
paljon vaikuttamaan siihen, miten yhteiskunnat sitten aikanaan, miten se jälleenrakennus etenee. Ja heillä pitää antaa se tilaisuus myöskin siihen, että toisin sanoen jälleenrakentamisessa, sortuneiden yhteiskuntien jälleenrakentamisessa tarvitaan kyllä kaikkien, niin miesten, poikien, naisten kuin tyttöjenkin panosta. Oletko optimistinen? Pakko olla, voidakseni tehdä tämmöistä työtä. Mitä seuraavaksi? Mihin tutkailet? Me puhumme maatutkista itse asiassa tässä aikaisemmin, joka tarkoittaa sitä, että herran oli äärettömän innostunut siitä, kuinka teknologia kehittyy, se halpenee, siitä tulee yksinkertaisempaa, ei tarvitse kaivaa niin paljon. Me tulemme jatkamaan Hennalan varuskunta-alueen tutkintaa heti, kun sääolosuhteet ja laitteet sen sallivat, ja nimenomaan pyrimme sitten kunnioittavalla tavalla muistamaan 1918 tapahtumia. Vielä tähän lopuksi semmoinen niin kuin ajatus siitä, että yksi semmoisia kantavia teemoja tavallaan sun työssä on ollut nimenomaan tämmöinen ennakkoluulottomuus. Eli et ole koskaan ikään kuin mennyt yhtä tiettyä latua pitkin, vaan ehkä pikemminkin olet yrittänyt yhdistellä hyvin niin kuin poikkitieteellisesti ja poikkitaiteellisesti niin kuin eri ihmisiä ja erilaisia osaamisalueita ja niin edelleen. Moni olisi sanonut, että tuolla taustalla niin ei pysty tekemään sitä tai tuota ja näin poispäin. Sellaisista asioista et ole välittänyt. Koetko olevasi ikään kuin esimerkkinä muille naisille ja miehille, jotka ikään kuin haluavat niin kuin saavuttaa ja tehdä jotain Suomessa tai kansainvälisesti? Mä haluan ensin sanoa, että kukaan ei tee tätä työtä yksin. Toisaalta, jos mun esimerkkini on rohkaissut tyttöjä tai poikia, miehiä tai naisia työskentelemään tällä alalla, siis nimenomaan sotarikostutkijana, niin musta se on erittäin, siitä voin olla hyvin iloinen. Vaatimattomasti päättyy tämäkin keskustelu. Lämmin kiitos Helena tästä ja edelleenkin onnittelut Sonta Internationalille eli teille kaikille. Kiitos itsellesi. Lämmin kiitos Helena Ranta ja Kaius Niemi mielenkiintoisesta keskustelutuokiosta. Hyvä elämä voi olla niin erilaista.